Helsingin Sanomista nuorisoseuran edustajana, niin minä olen tavallaan nuorisoseuran edustaja, minä Tikku Hookinan puheenjohtaja olen. Niin oikein sydämellisesti tervetuloa tänne Sokoskeen. Tämä on viimeisin kylä, vaan ei vähäisin. Ei. Tuossa virittyy Markus Joki ja tuota Viinijärvi tuopi sitten vedet Kajaanin kaupungin puolelta. Ja tähän tullessa on näitä koskia yksin lukien 6. Ja nyt ollaan Sonkakoskella. Ja ymmärsin näin, että olisi ollut tarkoitus käydä siellä meidän myllyllä. Mä aikataulu, oliko se tunti? Tuntiko se oli teillä aika, kun te olette 8 aikaa lähtenyt, niin se alkaa jo päivä olla pulukassa. Ja ymmärrän sen ja hyvää matka ollut. Nyt en sen pitempään jaarittele. Minä paan myllyn historiata liikkeelle tästä näin. Ja tuota siinä näkyy tämä myllyn historia ja tässä näkyy tuotteet, kun nykyinen meidän tilan emäntä Riitta on tähän tuonut viitä myyntiin ja sitten lihakari, hän kertoo sitten vähän tarkemmin siitä. Kylä on tullut sillä tavoin aikanaan jo pitkäänkin tuosta jostain Poromäki, jyrkkä tie, vaan se on silloin Soinlahdesta rahtitie. Ja taitaa olla, että 1830 ja sen jälkeen on rahtia ajettu ja sinne jyrkälle. Ja nyt on noita siltä hommia tuossa ensimmäisen kerran. Siellä jossain historiikissa näkyykin, niin 1902 on kiviarkkuja tehty ja tuo silta on siltä osin sitten, nyt kerron tuohon sen verran historiata, että 35 on minulla tiedossa, milloin se on korjattu ja 56, 77 ja nythän sitä taas uudelleen tehdään, että sillä on ollut merkittävä väylä tänne siihen aikaan, mistä tulitte Jyrkän kylältä, niin tämä sitten tämä rahtitie, niin kuin mainin äsken. Ja kylän historiaan kuuluu, kylä on kehittynyt 5 kilometriä tuonne Sukevan suuntaan, saman verran Sonkajärvelle, 2 kilometriä, 3 tuohon Toivakolle ja Poromäkkeen suurin piirtein 4-5 kilometriä. Että tämmöinen on tämä meidän laaja kyläalue. Ja toivon, että kysyttekin jotain välillä, jos vastaisin mitä tiedän. Paljonko teillä on asukkaita? Siellä on ehkä semmoinen huukotuil tänne. Aikanaan niin 150 savua, vaan jos minä sanoisin, että voisiko niitä olla puolet siitä vielä tähän, että kyllä se väki on vähentynyt erittäin paljon. Ja tässä koulussa, missä ollaan, tämä on Koskela nimeltään. Sieltä papereista löytyy sitä Koskelata sitten tuollekin puolen. Meidän yksi tilarekisterinumero on Koskela. Ja tuota 59 tämä koulu valmistui ja 2010 taas loppua sitten. Olin valtuuston jäsen ja silloin kun koulu loppui, niin sanottiin, että et uusi passias ennen tuonne valtuustoon, vaan hyvin uusittiin. Ei siinä ei häirinyt, koska tuo Erkki on tehnyt jo päätöksiä, että pitää olla 25 oppilasta tai 17, jos meillä on, niin se loppuu sitten edeltäjä, niin ihan hyvän päätöksen tehnyt siellä. Näin, niin tuota. Ja tämä rakenti, tämän koulun, Juojärven puu, ja 1 250 000 oli kustannusarvio. Juojärven puu tulloo Tuusniemeltä, ja suoritusvilla, eli konkurssi, ja kunta rakennutti sen loppuun. Ja tuossa tuo Aimo taittaa olla, joka on tullut oppilaaksi tähän kouluun, silloin 59, että tuota, siltä osin se on sitten toiminut ja nyt se on sitten nuorisoseuran käytössä. Ja tuota, se kunta möi silloin näitä kouluja Mansikkavirta, Vänninmäki, Sonkakoski ja Paisua. Ja 1 000 euroa hinta ja siitä lähtien sitten on tuota, nämä nuorisoseura pitänyt siitä huolen ja tässä on vuokralaiset asumassa ja hyvin paljon juhlia ja kaikkea muuta tässä koulussa pystytään pitämään. Vaan sitten tähän Jorma selailoo tuota historiata.
Niin kuin sanoin, koskia on 6 tähän tullessa ja sonkakoski. Tähän liittyy tuo myllytoiminta aika aktiivisestikin siltä osin, että minun isovaari 1889 on saanut luvan rakentaa silloiselta tsaari Nikolai käskynhaltijalta semmoisen vesiratasmyllyn, ja niinhän hän oli siihen sen tehnyt. Ja tälle myllärille koitu kyllä huono hetki sillä tavoin, että hän 1911 lähti jotta tekemään siellä, ja vesiratas on ja vedessä on voima, niin saa jostain syystä tämän isovaarin tarttumaan josta vuotta, olisiko lyysin hihasta, niin sinne rattaihin väliin. Ja isovaarini tai ukkini elämä loppui siihen. Hän 1911 lokakuussa se siinä se kuolema kohtasi, ja sitten jatko hänen poikansa Juho Edvard Mustonen, ja sitä tehen edelleen niin minun isä Kalle Mustonen. Ne jauhovat sillä myllyllä niin pitkään, että 39 sitten isä aloitti vappuna työskentelyn siinä myllyssä, missä näitä tuotteita tehdään tänäkin päivänä. Ja valmistui tämä mylly 4. päivä lokakuuta 39, ja sillä oli tuo naapuri tuolta Neuvostoliitosta pyrkimässä tänne Suomeen jaahattelemaan kanssa, niin isä joutui kertausharjoituksiin, ja hänet kotiutettiinkin sieltä 39-vuotiaana hyvin vahvana ja vankkana miehenä, kyllä olisi joutunut sinne jatkosottaan, sen talvisottaan, niin kotirintaman elintarvikehuollon tiimoilta tänne Sonkakoskelle takaisin kotiin. Ja hän se sitten oli siellä jaahamassa ja touhuamassa sitten tekstää työtä sitten ihan läpi vuorokaudenkin silloin. Hänellä oli mylläri siellä ihan sitä varten, ja ehkäpä voisi kertoa, että löytyisikö tuolta Ylä-Savosta 54 hevosta ennen yhteensä. Yhden vuorokauden aikana oli 54 hevos vuorokaus 24 tuntia, niin käynyt jaahottamassa niitä viljoja, mikä minnikokoista kuorma. Jälleen kerran kysyn, onko mitään semmoista, jota haluaisitte kysyä? Vai jatketaanko? 41 isä sitten sähköisti tämän kylän, ja tulitte Jyrkältä, siellä on Altremin mylly, joka on samalla tavoin sähköistänyt Jyrkän, Sonkajärvi ja Sukeva, ja Sonkakoskella oli valot. Ihmiset, jotka liikkuivat siihen aikaan linja-aatolla, niin meillä oli jo sitten aamu siellä valot 7 aikaa linja-aatolla, niin että on niin kuin kaupunki olisi tullut, no pieni kylä ja kaupunkihan se on. Näin. Ja tätä työtä jatkettiin vuoteen 69, ja sitten tuli semmoinen 20 vuoden paussi. Minä Annelin kanssa, puolisoni kanssa, niin arvioitiin, että tytöt kun oli jo syntynyt, niin syntyihän niitä poikiakin, ja niinhän niitä syntyi. Pekka vanahin poika syntyi 70, ja Riitan aviopuoliso Heikki 73. Niin oli semmoinen ajatus, että kyllä myllyn toiminta joka tapauksessa lähettää uudelleen käyntiin laittamaan. Ja vaan sitten, että ne nuoremmat mustoset kansa on jo näkemässä, millä tavalla sitä hommaa hoidetaan. Ja niinhän siinä käy, että molemmat olivat 17- ja 14-vuotiaat, vaan hyvin muistivat ja hyvin tiesivät, että mistä lähdetään liikkeelle. Ja Pekan elämäntehtäväksi hän sitten tulikin sähköinsinööri, koska silloin siinä oli hänellä kesän työ siellä, ja Anttilainen, semmoinen insinööri Tampereelta, suunnitteli turbiinin, ja sitä tehen siinä sitten niin kuin Pekka sai nähdä sen ja sen sähköistämishomman pitteyttä ammatti, ja Heikki halusi kotipaikalle jatkajaksi ja saa erittäin mainion vaimo itselleen Riita. Ja näin se jatkuu sitten siinä. Siltä osin tämä myllyn toiminta. Isä sairastui. Olin 6-vuotias
ja nuorin, 9 lapsien perheen nuorin. Multa on 2 veljeä, 10 vuotta ja 4 vuotta vanhemmat kuollut lapsena, ihan pienenä. Ja mullehan totta kai on selvä, että minä tulen jatkamaan työtä. Vaan isän sairaus oli sitä luokkoa, että olihan siellä 14-vuotias mylläri, sitten joka sitä työtä lähti tekemään. Eli en korosta yhtään itse, oli jo kasvanut tähän mittava, vähän hoikempi. Ja sitä tehenhän sitä lähdettiin työtä tekemään. Tässä tapahtui semmoinen merkillinen tai hyväkin ilmiö tuossa jokihommassa, että uiton ja peltoviljelyjen tiimoilta vesiä tuo perattiin. Ja se oli silloiselle meidän myllylle aika tuhoisa homma, koska siitä sitten muuttui käyttövoiman suhteen ihan täysin se talvella vähän veden aikaan. Että sitten jo voi sanoa, että jos sinne kaarasäkin pisti menemään eläimille ja toisen pisti perään tuuttiin, niin sai lähteä syömään pihaa ja nukkua ruokalevonni perään. Se oli niin joutuisata se työ. Mutta nyt sitten 1987, kun tehtiin se uusi toimintamalli, niin meillä on nyt Savonvoiman kanssa ollaan naimisissa. Oma sähkö ja Savonvoiman sähkö, että nyt ei olla niin kuin veden varassa sen elämisen suhteen, että ihan hyvä silläkin tavoin on se, että siinä on käyttövoima aina mukana jatkuvalla syötöllä. Minäpä laitan teille kuvia tästä, tuo vielä niin. Otetaanpas tämmöiset näkyviin. Tässä näkyy hyvin vanhaa kirjoitusta. Ja pankaa kiertämään, niin tässä näkyy sitten vähän nykyaikaisempaa kirjoitusta siinä. Siinä on meidän myllyn ensimmäinen lupa 1887 ja niin kuin taisin, ja sitten 1987 oli sitten se toinen lupa, mikä tuli meille sitten, että niin sanotusti laiton mylly ei ole ennen kyseessä. Vaan isä oli niin kova päinen kaveri, että hän aloitti, niin kuin sanoin, vappuna sen työn 39, ja lupia ei kysely mitään mistä. Tietti myllyn ja kaikki koneet ok, ja tuo matka jatku. Isä sai kutsun ajasta iäisyyteen 67. Olin tuolla myllyn kuppella pellolla äästämässä, ja nuori mies armeijan karttalaakun kanssa käveli sieltä, ja no kyllä minulla on tapana ollut heti kysyä, että mitä etsit vaeltava sielu. No tähän kartoittaa mylly palstoja matkusjokin varresta. Ja sanoo, että mikä rakennus se tämä on. No että myllyhän se siinä on. No että ei ole luppa tälle kohti. Eli nykyisen muantien sillan kohdalle minun isovaari oli tehnyt sen ensimmäisen myllyn, ja se olisi, siinä on lupa. Vaan tänne ei ollut. Ja se jää mulle mieleen hyvästi se asia, ja läksin kysymään sitten asiantuntijalta, Erkki Sonniselta, tuomarilta, että mennäköhän multa lupaa, jos minä panisinkin sitten 69 sen myllyn kiinni, koska siinä oli jo 30 vuotta tehty työtä, ja siinä oli aika paljon sitten jo vesiongelmatkin jo ollut, niin sano, että ei mene, paljonko maksaa, 10 markkaa, kiitos tästä näin. Ja siinä kävi näin ikkeästi, että hän ei sitä muistanut sanoa, että ruppee joka kesä joku laata ottamaan irti sieltä, että sitä remonttia tehdään. Ja tämä asia jää silloin sillä tavoin, ja sittenhän myö Annelin kanssa tehtiinkin erittäin suuri työ, kun ruvettiin hommaamaan luvat uittoyhdistys, kalastuskunta ja tuo manttelikuntasäätiö. Kaikilta niiltä piti olla lupa, ja se tarkoitti käytännössä, että
se käytiin alioikeudessa hyväksyttämässä sitten aikanaan tuolla Iisalmessa, ja kuinka ollakaan, Erkki Sonninen oli silloin kihlakunnan oikeuden tuomari. Sanoi, että onhan monenlaisia asioita antanut monta tuomiota, vaan ei ole vettä myönyt kellekään. Minä ostin 3 kuutiota vettä sekunnissa tuohon Sonkakosken myllylle, ja niin tuota, näin tämä matka jatkuu, ja siitä lähtien nyt 30 vuotta on vähän yli sitä jaahotusta tehty. Ja yksi asia. Pirjo tiedät, Sonkaren kunnan vaakuna. Ahti Hammar on sen suunnitellut myllyn ratas. Ja onko siinä raivaaja tai liekkipatsata tai mitä siellä ne 5 on. Niin tuota, se liittyy siihen, että Sonkajärvellä on erinomaisen paljon vesimyllyjä. On Jyrkän vesistössä ja on sitten siellä pienemmissäkin vesistössä. Tämä yksin puhelu. Onko mieleen tullut jotain? Kun tästä myllystä on se esittely, niin se kirjaimen on tuolla Mänössä. Niin siinä kävisi ja sattuisi kerkiämmän sen kahtoon läpi, niin siinä on läpileikkaus kyllä sitten tuosta meidän toiminnasta. Myllyhomma jatkaa edelleenkin, ja onhan teillä varmaan kysymyksiä. Liittyykö tähän myllyhommaan? Minä olen sanonut, että mulla on aika valakkeen tukka, jos harmoksi on männyt. Niin se on niin kuin Myllärin Jaakko Välskärien kertomuksessa. Pyöreät, punaiset nuomat ja valakkeen tukka. Muuta ei tarvita. Niin. Tuota, mielelläni kerron. Ja tuota, joko riittää nyt tästä, kun tästä myllystä on kerrottu, niin tässä on nyt sinun rooli ja vuoro. Eli tosiaan Heikin kanssa jatketaan Mustolan tilaa, ja kyllä meillä tästä myllystä oli ajatus se, että jatketaan perinnettä, että vaikka päätuotantosuunta meillä onkin emolehmätuotanto, mutta se, että se myllytoiminta kuuluu niin kuin hyvin läheisesti tuolle tilalle, ja vaikka esittääkin pienempää roolia, mutta että joka tapauksessa halutaan ylläpitää sitten sitä tietotaitoa perinteisestä kiviparimyllystä. Ja asiakaskunta on sillä tavalla kyllä muuttunut, että varmasti silloin aikanaan on ollut pelkkää rahtijauhatusta, ja rahtijauhatusta on ollut ihan, sanotaanko vielä 80, 90 ja 2000-luvun alkukin, mutta rahtijauhatuksen määrä on vähentynyt koko aika, että se tavallaan vähenee ja vähenee se, jotka tuo sitten jyvät itse ja haluaa jauhattaa sitten omaan käyttöön, mutta että ihan vilja tulee tästä lähipelloilta, eli ohra viljellään itse, se on semmoista arilt myllyohraa, ja siitä sitten niitä lettuja ja rieskaa sitten pääsee tekemään, mutta sitten meille tulee tuolta Iisalmen Partalasta, Partasen Katilta ja Jarkolta tulee sitten ruista ja vehnää ja kauraa, että ei nekään ole kaukana kasvatettu sitten, ei taida olla montaa kymmentä kilometriä linnun tietä, että ihan yläsavolaista viljaa sitten on, mitä käsitellään. Ja tosiaan siitä asiakaskunnan muutoksesta, että enemmänhän se on sitä suoramyyntiä ja muutamissa kauppapisteissä, eli Sonkajärvellä on tuolla Marjapaikassa ja Iisalmessa on City Marketissa ja Väisäsen kotilihalla ja Sukevalla on Linnanportilla ja Vieremällä on tuolla Mustosen kaupassa tai mikä se on, Aromi virallisesti. No niin, ja halliin kyllä tuovat sitten tuolta Väisäsen kotilihalta, että minä itse vien sinne Taipaleen myymälään, eli Taipaleessa sitten leipovat ja käyttävät paljon ohraa ja ruista, ja Portaanpään opisto on kans, joka leipoo sitten aika paljon, että sinne toimitetaan ihan säkkitavarana sitten tuotteita, ja Sonkajärven koululle menee, että siellä on aina puuropäivää, ja sitten ainakin vehnäpuuro ja ohrapuuro tulee sitten koulullakin. 39, jolloin vietetään Suomessa tätä hävikkiviikkoa, suunnitellaan yhtenäiskoululle lähiruokapäivää, ja jemmatkaa jauhoja sen verran, että ainakin sämpylät saadaan. Kyllä. Ja tänne on nyt jemmannut sitten sen verran, että täällä on 1 kilon pusseissa
on ohrajauhoja. Ne on aika hienoksi jauhettuja, eli vielä aurinko paistaa, että voi tehdä niitä lettujakin. Ja sitten puurotarpeesta pakkasin ohraryynejä ja ruisryynejä, ja molemmat on rikottuja. Eli voi tehdä joko keittämällä tai uunipuurona tai vaikka sämpylöihin pistää sitten rouhetta. Niin ne on, sanon jo tässä hinnankin, eli 2 euroa kilo on nuo kilon pikkupussit. Mutta tosiaan se, että myllytoiminta on haluttu pitää sitten yllä ja sitä perinnettä tuoda tutuksi. Mutta että päätuotantosuunta meillä on sitten emolehmätuotanto, eli meillä on Hereford karjaa, Agnus-risteytystä, jos tuolla on ohi ajellut kaikki eläimet laiduntaa kesät, niin ne valkoruskeat on Herefordia, ja missä on mustaa ja valkoista, niin siellä on sitten Agnus-rotua. Eli Hereford ja Agnus-rotu on semmoista pihvikarjan rotua, eli tavallaan oletuksena, että on hyvin marmoroitunutta lihaa. Ja meille on aika tärkeä semmoinen vuoden kiertokulku, vuoden sesonki, eli alkaa oikeastaan poikimakauvesta, eli maaliskuussa 80-90 emolehmää poikii. Ja se on meillä semmoinen tiivis työkausi, että se poikimakausi valvotaan 3-4 tunnin välein läpi vuorokauden, ja ollaan aika paljon navetalla sitten huolehtimassa, että kaikki menee hyvin. Ja emolehmät hoitaa itse vasikkansa, eli me pidetään siitä huoli, että poikiminen sujuu, valvotaan, että sujuu hyvin, ja sitten, että jokainen vasikka oppii sitten sinne emän alle utareesta maijon hyödyntämään. Ja sitten meillä alkaa toukokuussa astutuskausi, eli pääasiallisesti meillä on 6 tai 7 laumaa, missä on sitten siitossonnit, eli jokaisella sonnilla on siellä oma haaremi tuolla laitumella. Mutta jonkun verran on sitten meillä myös jalostusta, eli itse olen käynyt tilasiementäjäkurssin, ja meillä on semmoinen siemennysporukka sitten, mihin tavallaan jalostuksellisesti ulkomailta ei voi tuoda eläimiä, mutta minä pystyn tilaamaan vaikka Kanadasta tai Australiasta siemenannoksia, ja sillä tavalla saadaan niitä sukulinjoja sitten tänne, millä sitten painotetaan tai ajatuksena se, että olisi niinku hedelmällisiä eläimiä ja sitten maitosia ja lihaksikkaita, ja tavallaan lehmässä, emolehmässä sanotaan nyt näin, että tärkeintä on se, että sillä on hyvä emovietti. Joskus joku on kysynyt, että miksi meillä on Herefordia, niin mä oon sanonut, että ne on vähän niin kuin minä, että hirmu hyvä emovietti ja rauhallisia luonteeltaan, mutta helposti rasvottuvia. Mutta sehän tuossa lihassa vaan tarkoittaa sitä marmoroitumista ja sitä lihanlaatua sitten, että se rasva on siellä lihan sisällä. Ja kesän tosiaan emot sitten hoitaa vasikkansa tuolla laitumella, ja syksyllä, niin kuin oikeastaan voi sanoa, että niin kuin luonnossakin, niin sitten vasikat vierotetaan. Se on se vuorokauden, ja ehkä kyläläiset kuulee aina tämä huutokauden meille. Sitten meillä kasvatetaan itse kaikki lehmävasikat, hiehot, ja niistä sitten tulee suoramyyntiin osa, mutta pääasiallinen kumppani meillä on Atria, eli A-tuottajien kautta sitten menee se pihviliha sitten pääasiassa, mutta tämä on toki tilallakin aina myynnissä, että joitakin eläimiä sitten myös suoramyyntinä. Ja talvikausi meillä on tavallaan se hiljaisin, noista vielä siinä kun vierotetaan, eli lehmävasikat kasvatetaan itse, mutta sonnivasikoista sitten menee osa muille tiloille kasvamaan, ja aika monesti on mennyt tuonne Raatikaisen Mikolle ja Helille, eli nekin pysyy kyllä Sonkajärvellä kasvamassa. Mutta sitten mitä sonneja kasvatetaan itse, niin ne sitten kasvatetaan siitossonneiksi, eli jalostussonneiksi, joita sitten myydään muillekin tiloille. Ja tosiaan se talvikausi on semmoinen rauhallisempi, kunnes sitten helmimaaliskuun vaihteessa alkaa uusi poikimakausi. Että se on Ja minulla on näistä lihatuotteista pakasteena täällä mukana, sitten voisi oikeastaan esitellä, että en nostele erikseen täältä pakastimesta muita, mutta täällä on jauhelihaa on tämmöisissä kilon paketeissa. Ja sitten on paistisuikaleita myöskin kilon paketeissa, eli paistit valmiiksi suikaloituna on nopsampia tehdäkin. Ja
Sitten jos tykkää pitkää haudutettua lihaa, niin täällä on niskaa ainakin on mukana minulla. Ja sitten jos on vielä grillikautta, niin on valmiita ulkofilepihvejä ja entrekoottipihvejä. Näissä on aina kaksi paketissa. Sitten taisi olla triitippiä ja pikanhaa, jos on oikein grillaamisen ystävä. Niin näitä löytyy sitten täältä pakasteena, että jos haluaa, niin niitäkin saapi ostella sitten mukaansa. Miten se Riitta menee tuo lihankierto tilalta nykyään? Eli meneekö se nyt teiltäkin sitten niin kuin Atrian kautta tavallaan? Siellä tapahtuu teurastukset ja... Joo, nämä oli ihana, kun nämä oli jäisiä, niin mun pitäisi osata asetella samalla lailla. Siinä, joo, no koitan myydä joku poikkeen, niin mä menen kanssa kiinni. Ja joo. Sillä tavalla menee siis tämä Atrian kautta. Meillä on semmoinen vientihiehosopimus, eli tietysti lähiruuasta aina puhuu, mutta se nyt on Atrian valinta, eli meidän hiehot Atrialta menee sitten Tanskan kautta Keski-Eurooppaan. Kyllä. Ja ravintoloihin pääasiassa. Toki varmasti ehkä osa jää Suomeenkin, mutta Atrian vientiin on menossa hiehot. Niille on se sopimus tehty. Ja sitten jos ajattelee tätä suoramyyntiä, niin se menee sillä tavalla, että Atrian teurastamolle menee se hieho, mutta minä itse merkkaan sieltä, että tämä palautuu meille takaisin. Ja sitten tuolla Saarijärvellä on semmoinen kuin kivijalkaputseri. Siellä on semmoinen Rene Kuukkanen, kehuttu ihan Suomen huippu lihanleikkaajaksi. Hän on ollut Lontoossa 10 vuotta töissä. En voi kyllä kuin kehua, että miten sitten on nämä leikkaamiset ja kaikkia just niin kuin kaikessa grillattavissa ja muissakin sitten huomaa, että tekee huipputuotetta sitten meille sillä tavalla, miten pakkaa nämä ja miten leikkaa. Ja myös sitten siltä osin, että millä tavalla minä itse osaan sitten niitä tilata, että hän on muutaman kerran soitellut minulle takaisin, että hei, täällä on nyt niin hyvän näköistä tämmöistä palaa, että ei pistetä jauhelihaksi, että sitten osaa sen, että nyt on niin kuin hyvää arvotavaraa sitten se. Ja jauhelihasta pitää sanoa, että sitäkin menee Sonkajärven koululle. Eli Sonkajärvellä on joka kolmas viikko on sitten joko jauhelihakeitto tai jauhelihakastike, mikä on sitten tehty sitten tähän Herefordin jauhelihaan, että menee sinne myllytuotteiden lisäksi lihatuotteitakin. Kyllä. Joo, tässä. Ja nyt myllytuotteista vielä. Kaikki kuluttajat olette erittäin meille päin ollaan kiitollisia siitä, että ja mukava tunne, että on ostettu jauhoja. Täällä nurkassa istuu kyllä sitten tuo valtakunnan Leena Lettumestari, joka on kyllä aika paljon tuolla tehnyt näitä lettuja tuosta Sonkakosken myllyn jauhoista. Että kaikille syvä kiitos ja kumarus siitä. Ja nämä on nyt sattumalta, kun on Heikki ollut tuolla peltohommissa, niin olen jaahannut. Niin kaikilta teiltä 30 reklamointia, jos jotain sattuu, että akana tarttuu hampaaseen kiinni, niin mulle kertomus siitä. Kiitoksia, olen oman, ja Riitta, vieläkö jatkat, niin... No varmaan, Ami, kertoisitko vähän tästä Koskelasta sitten? Mutta vielä jauhoista, niin onko ne uutisviljasta nyt? Ei vielä. Vielä on ohrapystyssä viime kesän tuolla. Erittäin hyvästä viljasta tehty, ja uutista rupeaa Heikki ehkä todennäköisesti tällä viikolla jaahamaan, ja siinä pannaan sitten kyllä, taas sitten ei siihen laiteta, kai pissiin, vaan laitatko näyttää tämä uutisviljoon, että kyllä ja puinti alkaa kohta. Kyllä. Keskiviikko torstai oletettavasti, niin, katsotaan miten poutaa on, mutta tulevalla viikolla on tarkoitus aloittaa puinnit. Tästä koulusta sen verran kerroin jo tuossa, ja Aimo voi kertoa, hän on käynyt koulua tässä, ja onpi niin ikkeästi, että sen verran sen ajan kouluasioihin. Hirvijärvi, Kangaslampi, Kangaslampi ja Hankamäki jäävät toimimaan kouluksi. Ja silloin tähän kouluun niitä oppilaita vähän vähentivät niitä koulujen oppilasmäärä. Ja nyt ollaan tällä puolen, eli tuota Toivokon puolella. Ja tuo tie vettää tuonne 5 kilometriä. Niin kuin sanoin, kuuluu Sonkakosken kyllään. 54. Siellä vanahukset tekivät paljon lapsia korpilakoon. Ja sanovat, että eipä lähetäkään kouluun ennen Hirvijärvelle.
siitä syystä, että kun ei ole tuota, sillä tuota, ne joutuu joen ylittämään ja tulvia puroja ja Viitostien varteen sinne, missä on se matkailukeskus nyt siinä Hirvenmäen alla. Ja sitten vielä Vatasen Pirttiin. Ja pisin matka taisi olla, joka kertoi, niin 7 kilometriä vähän yli. Niin ne kunnan isille ilmoitti, että lapset ei lähde kouluun, jos ei tule tänne lähemmäksi koulua. Tuohon Eeva Kaappisen omistamaan Jokikankaan talloon. Minäkin sitä yliopistoa sitten läksin jo käymään, että se sitten muuttui siihen se koulu. Ja tämmöinen tämä historia ja Aimo tästä Koskelan ostosta kertokoon ja sitten tuo huvilava. Teillähän on hyvin merkittävä tämä nuorisoseuran toiminnallinen huvilava. Ja sitten yksi, jos ei tee noista profiilia, niin elikkä tulla tietokilpailukysymyksiä esittämään meille. Tuolla etteisessä on iso laama, pytty ja vaikka minkälaisia. Kiitoksia tästä, kun jaksoitte kuunnella. Joo. Joo. Tuolla on se kirja, niin kahtokee se historiikki, jos kerkeä, että kahtoo tuota sen myllyn historian, kun Ari sanoi silloin, että tuota, mitä tässä... Joo, tervetuloa tänne Koskelan nuorisoseuran omistamaan taloon. Riitta Sihvonen oli viimeinen opettaja tässä loppukoulun käynti silloin. Oliko se 9, kieltoaika meni 2009? 10, onhan se ollut jo 14 vuotta. Onhan tätä kunnostettu, maalämpö laitettu ja viime kesän, tai tänä kesänä oli katon maalaus. Ja. Sitten on Sonkakosken lavaa kunnostettu tänä kesänä isosti. Ja. Kovasti talakkuutyötä tehty tässä ja toiminto on ollut. Ja niin kuin Mikko sanoi, niin tietokilpailussa on voitettu aina. Kyllä, ne yleensä aivot on Sonkajärjellä ollut, vielä Sonkakoskella. Tulenpa kuuntelemaan vähän tarkemmin, että mitäpä Aimo kertoo nyt. Ei, mulla sen kummentaa. Niin, tästä Sonkakosken lavan kohdalta sen verran. Kuuluuko se nyt taakse? Niin tuota, minun ukki oli myönnyt sen 1914 Sonkakosken työväenyhdistykselle. Tämän lavan paikan. Ja tuota historiata siihen sen verran, mitä tuo Aimo kertoi lavahommasta, niin oli niin ikään 31. Se oli IKL vahvasti silloin kuviossa mukana Suomen tasavallassa, niin ne oli polttanut sen joulukuun 5. päivä 1931. Ja tuota ne, jotka sitä, sen tuhopolton tekivät, niin ne kärsivät siitä jonkunlaisen rangaistuksen. Ja se aika pitkä hetki oli sitten siitä, että se tuota, ennen kuin tuo lava on lähtenyt käyntiin, ja se on nyt ihan hirveän hyvin laittovat nuorisoseura siellä. No, se on nätissä kunnossa, hyvä ja paljon pitävät tanssia ja varmaan pärjäävät, niin tuota, siinä oli tämmöinen. Ja eräs toinen, joka liittyy meidän tilalle, se nyt ei tuota, se on kyllä historiikkia sekin. Ukki on myönnyt sitten, ei rahan puutteen takia, vaan ihan lähinaapuriin Sonkajärven osuuskaupan Sonkakosken myymälän tontin hehtaarin. Ja siinä oli, kauppahan siinä toimi aina tuonne 1990-luvulle asti ja sitä tehen sitten siihen on muuttunut muut asukkaat. Kylällä on ollut 2 kauppoa ja tämä toimiva nuorisoseura heräs uudelle henkiin, 55 se alako ja 66 se tuota loppu. Jotta niin, 10 sitten, vuotta ja sitten 77 niin, ja sitten tuli uudelleen sitten niin tuota lähti kääntiin, että siinä mielessä on ihan kylällä semmoista ommo aktiivisuuttakin löytynyt ja mikä siinä ihan hyvä näin. Näistä on varmaan tullut mieleen kysymyksiä. Teillä on pitkä päivä ollut ja tuota tarjoilu on vielä tämmöistä suusanallista helikettä. Mitä Arilla oli mielessä? No tässä kun on meillä ollut näitä kylätaloja tänä päivänä niin kohteena, niin jokaisessa paikassa
kyläyhdistys on hyödyntänyt tätä veturirahoitusta, niin mites on Sonkakoskella? Onko nuorisoseura tai kyläyhdistys niin hakenut näitä rahoituksia esimerkiksi näihin talon remontteihin tai vastaan? Aivan varmaan niin tietää, onko veturirahoja tullut, eikö niitä ole tullut? On, tänä vuonna on just lavan kunnostuksia, tähän tuli ilmalämpöpumppu ja aggregaatti tullut. Ja kunnan siltarahoitusta olette hyödyntäneet. Siltä, niin. Niin. No mitä? Hieno homma. Tämä oli täysosuma. Kaikki kylät, joissa on nyt käyty, niin on hyödyntäneet. Niin onhan tähän saatu maalämpö veturirahoitus. Oikein hyvä asia on tämmöinen tieto. Jos tarvittoo, niin niitähän löytyy sitten jatkossakin niihin, siihen veturiin, veturin jälkeen tulijoita. Eikö niin? Kyllä, mä luulen, että veturit on mitä jää. Joo. Ja kunnan siltarahoitus. Kyllä. Ja kiitoksia, kun tulitte käymään täällä, niin jos tänä päivänä ottaa uutta opittiin entisen pieni, niin veturiin veturia. Kiitos. Mä päin istahteen tuossa, kun on niin ikäisesti, että tämä on tällaista historiahavinat. Siinä näkyy se myllyn, historia kyllä melko hyvästi. No niin, onko meillä hyviä kysymyksiä tullut mieleen? Vai joko rupeaa olemaan päivä niin pitkällä, että takki tyhjää? Sen verran tuo, että ei oikeastaan kysymys ole, mutta vielä toteaisin tuohon Mikon toimintaan liittyen, että kaikki koulutus ei ole tapahtunut tässä koululla. Että tuolla Mustolan Pirtissä he on järjestetty nämä aikamoinen koulutus aikanaan. Kiitoksia Erkki siitä. Metsien miehille. Kiitos, kun huomasit sen asian tulla esille muun muassa hyvin tärkeänä osana oli silloin maatila- ja metsäomistajien kurssit. Tuosta taimikonhoidosta, nuoren metsänhoidosta ja hakkuusta ja käsittelystä. Sinä olit vetäjänä ja Hakola Esko oli mukaan. Että kyllä niitä tämmöisiä hyviäkin asioita muun muassa kylälle on löytynyt jo 80-luvun alkupuolella, eikö niin? Siihen pitää vain kertoa semmoinen asia tästä, että Helsingin Sanomien toimittaja oli kiinnostunut tästä kurssista ja kävi tuolla paikan päällä Mustolan Pirtissä ja Hesarissa oli koko sivun juttu tästä kurssihommasta ja oli kovioita kuvia tuolta Pirtistä. Kyllä. Otettu oikeasta kulmista vielä ne kuvat siellä. Ja hänhän te käyvät tuolla kahtomassa tuossa Männikön reunassa ja kyllä. Sinä kerrot sen, että mitä tässä on tehty ja touhuttu. Kyllä näin.